Tehdään tehtävä 13 letkarekat viivaseuran. Robotin asettelu ei ole nyt niin tarkkaa, koska viivaseurata algoritmi osaa korjata virheitä. Tehdään suunnitelma, eikä ajetaan vähän matkaa suoraan. Sen jälkeen, jos nähdään musta, niin käännytään oikealle, valkoisesta vasemmalle, mustasta oikealle, valkoisesta vasemmalle, mustasta oikealle. Sitten työnnetään samalla rekkaa eteenpäin, ja kun on riittävästi ajettu, niin palataan kotipesään. Sitten vaan toteuttamaan. Ajetaan vähän matkaa eteenpäin. Noin. Pitäisi olla valkoisella, kun nähdään tuolta oikeasta alakulmasta heijastusarvot. 9 ja 90. Ihan kohtuu hyvin. Tämän voisi kalibroida, mutta nyt ei tähän tarvita kalibrointia. Pistetään ehtolauseke. Siinä olisi värianturi, mutta ei käytetä sitä, vaan otetaan se täältä ehtolausekkeesta värianturi. Voidaan tuoltakin valita, että pistetään väri päälle. Kutonen, ykkönen, kun se on. Kutonen, ykkönen. Kutonen, ykkönen. Pistetään täältä se sama väri päälle. Väri. Siellä on ykkönen. Kopioidaan toi tosta tonne. Käännytään johonkin suuntaan. Nyt ei kuljetakaan puoli pykälä, vaan pistetään koko aika päälle. Täytyy pistää teho negatiiviseksi. Kopioidaan toi. Pistetään toista päin. Noin. 20 ja miinus 30 on nyt nämä arvot. Ne vaihtelee nyt robotista ja tilanteesta ja nopeudesta ja kaikesta. Niistä ei voi tietää aina, että mikä se on. Kokeillaan sitten, lähtisikö se toimimaan. Pistetään sen loopin sisään. Noin. Sitten ajetaan. Sinne lähti jonnekin. Ja minne mahtui mennä. Ja korjataan. Tuonnekin toi kutonen, niin ehkä se toimii paremmin niin. Kato, lähti heti, mutta ei kääntynyt ihan tarpeeksi. Aitaan pikkasen hitaampaa. Sieltä kääntyy kyllä aika loivilla kulmilla. Kääntyykö riittävästi? Nippa nappa. Ja kato, naps. Sinne meni niin, että kolahti. Nyt tarvitsee saada robotti pysähtymään, niin sitä varten kuunnellaan renkaita. Jos P-rengas on kiertynyt tarpeeksi paljon, niin sitten pysäytetään. Eka se resetoidaan tuossa aluksi. Ja sitten voidaan tarkistaa tuolta lukua. Miten se B kasvaa? Miinus 100, 200, 300, 500, 600, 700. No nyt se karkas taas väärään suuntaan. Ei kääntynyt ihan tarpeeksi. Uusiksi vaan. Kääntyi vähän laiskasti nytkin. Vähän lisää kääntökulmaa sinne. Tietenkin silloin se hidastuu enemmän, se joutuu kulkemaan pidemmän matkaa. Nyt se lopetti kulkemisen kokonaan. Se tekee joskus jos moottorien johdot on huonosti kiinni, niin se tekee tuommoista. Nyt lähti seuraamaan, ja tää nyt seuraa. Siinä se menee. Hienosti menee. 1240, eli pistetään tuohon kierrosmäärä, moottorin kierrosmäärä asteina. Sitten kun se on pienempi kuin miinus, noin. Ja otetaan vielä oikea moottori siihen kyseeseen. Asteita se oli. Apleita. Siitä lähti kiihdytys, viivan seuranta ja eteneminen. Naps. Mutta nyt kävikin ongelma. Oikean puolen rengas liikkuu ja tämä olikin B-rengas, on vasemman puolen rengas. Se ei pääse ikinä perille saakka. Mutta osa voisi ehkä kannattaa mitata C-rengasta. Mutta siirretään tuohon vaan sopiva luku lopetusehtoon. Siitä. Ja on nyt se hyyty taas. Ei vieläkään. Noniin. Nyt kulkee pikkasen isommalla teholla. Katsotaan miten käännös toimii. Kääntyy. Kääntyy. Ja pysähtyy. Mutta rekka ei ihan mennyt kiinni. Sitten vaan perutetaan takaisin kotipesään.
Se saa mennä nopeeta ja kiikki on pitkää, sillä ei ole niin väliä. Vähän pidemmälle. Kuorma-auto paikallensa. Raitia päin. Sano mummo lumihankessa. Ja kotiin. Ja teetpä itse parempi.